Mitä tänään syötäisiin? Tarjoamme ohjelmat, reseptit ja ostoslistat myös osoitteissa m.pirkka.fi ja pirkka.fi. Moikka! Tänään tehdään halloumi-mansikka-salaatti ja sitten sen kanssa broilerivartaita. Ja mulla on täällä broileri valmiina pakkauksessa ja nyt varrastikut löytyy tästä. Ja hyvä esimerkki kunnollisesta varrastikusta, että kannattaa aina muistaa, että tämä ei saisi olla ihan pyöreä. Jos on pyöreä, niin helpolla tikkuvaa pyöriä ja tuote pysyy paikallaan, mutta kun se vähän litteä toiselta reunalta, niin silloin se tekee sen, että tuote pysyy hyvin, että se ei lähde pyörimään. Eli laitetaan ensin broilerit kypsymään tuonne grilliin, koska sitä kautta me saadaan sitten riittävästi aikaa tuon halloumisalaatin tekemiseen, koska broilerit kuitenkin pitää olla täysin läpikypsiä. Nyt tehdään sitten salaatti, eli tuonne pohjalle ensin tämmönen oikein hyvä ilmasuojakaasua oleva salaattisekote. Lempipöt käytetään sinne. Tosi hyvän näköisiä salatteja Suomessa kasvatettuja. Ja nyt me lisätään tähän mukaan sitten vähän rukolaa. Ja sen jälkeen paprikakolmioita tai tällaisia. Mä leikkasin vähän nyt tommosen hauskamman näköisiä näistä. Sitten tulee mansikkaa, retiisiä ja tää juusto. Eli tämmönen grillijuusto laitetaan tuonne broilervartaiden kanssa saman aikaan kypsymään. Leikataan tästä viipaleet, jolloin niistä tulee sitten semmoinen mukava raita siihen pintaan. Ja tätä juustoa ei tarvi erikseen nyt sitten niin kuin, tavallaan liottaa vedessä. Halloumihan usein on niin semmoinen suolainen, että se vaatii sitä liotusta, mutta tämä ei sitä tarvi. Leikataan vaan viipaleet suoraan grilliin. Vartaat on valmiit, samoin halluumit. Pistetään vaikka ensin tuosta varras tuonne pohjalle. Sitten toinen on vähän kevyesti tuo päälle. Oi, kuin hyvä näköinen setti. Sitten otan täältä nämä salaattijuustot. Mä vähän puhun sekaisin tässä nyt halluumista ja salaattijuustosta, mutta siis käytännössä molemmat juustot sopii tähän oikein hyvin. Tämä ainakin tuntuu grillauksessa hyvin helposti irtoavan ja pysyy mukavasti kasassa. Kokeilkaa ihmeessä. Muutama tuore mansikka vielä tuohon mukaan ja sitten vähän tuoretta yrttiä. Viimeistellään vielä sitten oliiviöljyllä ja tämä herkku on valmis. Muistakaa viikonloppuna grillailla ja tällaisen loistavan salaatin jälkkäriksi sitten otetaan jäätelöpuikko. Otan uusi sarja, 5 eri suukkoa. Mä otan tämän punaisen. Täällä on vähän karpalomurjakin mukana. Nähdään jälleen maanantaina. Moi moi! Tarjoamme reseptit ja ostoslistat milloin ja missä vain.